Moikka! Olen kasvunpuutarhan Melina ja tarjoan ratkaisukeskeistä lyhytterapiaa sekä reikihoitoja. Ja olen auttanut monia ihmisiä, nuoria muun muassa, löytämään toivotun tulevaisuuden. Sitä näköalattomuutta on tällä hetkellä aika paljon ja ratkaisukeskeiset menetelmät auttaa siihen todella hyvin. Ihminen löytää omat pystyvyyden kokemuksensa ja vahvuutensa ja sen, mihin asioihin voi vaikuttaa itse ja mihin ei. Ja näiden kautta moni on sitten saanut elämänsä vähän niin kuin uuteen uskoon ja päässyt niissä tavoitteissaan eteenpäin. Lisäksi olen auttanut muun muassa työuupuneita tekemään itselleen sopivat rajat, mikä itselle sopii ja on ok ja tukee sitä hyvinvointia ja mikä taas sitten ei tue ja ei ole oman näköistä. Et esimerkiksi työttömiäkin neuvon miettimään siitä lähtökohdasta, että millaisen työpaikan minä haluan ja kuka olen ja minkälaista ja miten sitä työtä haluan tehdä. Et jos tällaiset asiat kolahti tai on jotain muuta, mistä haluat jutella, niin autan terapeuttina mielelläni ja reikihoitojakin saa. Yhteystiedot löydät täältä. Tervetuloa ja nähdään pian. Moikka!